No niin, morjens. Nyt ollaan täällä Inarijärvellä ja tarkoitus olisi tehdä semmoinen 3 yön melontareissu tänne Inarijärven laitamille. Ei ole tarkoitus mitään kilometrejä lähteä nieleen, mutta kalastella ja rentoa leirielämää vietellä. Ei muuta kuin lähdetään katsoa, minkälaista settiä tulee. Joo, tänään tosiaan lähtenyt Kokkolasta ajelee. Kello rupeaa kohta 1:30 lähentelemään. Vetää ihan tämmönen easy parin kilsan siirtymä, niin heti leiri kasaan sitten. Pikkusen koittanut vaappua tässä vetää, mutta ei vielä mitään tapahtumaa. Tälle reissulle nyt riipparimajoote. Se on paras täällä Inarijärvellä omasta mielestä, kun täällä on niin kivikkoista ja epätasasta monessakin paikkaa. Tää on hyvä. Tarpi virittelin vaan toiselta puolelta kiinni, kun ei nyt näitä vettä tulevan. Jos tulee, niin vetää tuosta vaan liepeen alas. Niin se on siinä. Sitten vielä aluspeitteet laittelee kiinni. On hyvä. On sen verran pitkä päivä vaan, että nyt haluaa vähän hetki ottaa rennosti. Pistellään tuleet kohta ja paistellaan kuule iltapalat siinä. Aivan mahtava tyynikeli kyllä. Hyttysiä jonkun verran, ihan muutamia. Ei ole silleen haitaks asti oikein vielä. No joo, aluspeitteenkin siihen hätäisesti virittelin, niin parannellaan sitten myöhemmin. Toisen verran komia ilta ja pitkä päivä. Nyt ruvetaan vähän naatiskelemaan. No joo, ihan ensiksi otetaan kuule pienet sille. No niin, se on hyvä, kun kanootilan liikenteessä niin on vähän varaa kantaa ylimääräistä, niin saa muutamat makusteluoluekin mukaan. Joo, eli tää on niinku Mahlatin saari. Tää on kuulemma Suomen sisävesien isoin saari, mihin ei ole mitään liikenneyhteyttä. Ja tuossa takana on tuo Vuoriaine. Siitä pitäisi tämän kolkan parhaat näkymät olla tuonne Inarijärvelle, niin mennään siihen sitten huomenna kiivetään. Joo, tässä on vähän iltaa istuttu ja muutama heiton tuossa koitin kalastaakin, kun joku tuossa mulautteli rannassa, niin pikku haukihan sieltä tuli. Sitten pienen harjuksen näin siinä seurailevaa uistinta, mutta ei ottanut kiinni. Paistellaan tässä makkarat vielä iltapalaksi. Lähdetään sitten nukkumaan.
Joo, ei tässä malttaisi mennä ollenkaan koisimaan, kun on niin mahdottoman kaunis yö kyllä. Pakko kai se nukkumaankin mennä joskus, niin ei siinä hyviä öitä. No niin, huomenta. Siinä tuli aika pitkät unet nukuttua. Puolta päivää kello lähenee. Pikkusen univelkaa tuossa kertynyt. Aivan mahtava päivä näyttää oleva tulossa. Ei muuta kuin aamiaista naamaa ja sitten lähdetään kiipeen tonne ylös. Joo, täytyykin vähän tutkailla tässä, mihin nämä kelit kehittyy. Ukkonen tuolla jyrisee, kahteli sääennustukseekin. Vähän tähän päivälle semmoista sadetta ja ukkosta saattaa olla luvassa. Silloin ei ainakaan kannata korkeammalle huipulle kiivetä. Joo, nythän se rupes sateelee, että sai justiin kaikki tavarat oikeastaan pakkailtua ja kiristeli huvikseen tarpin vielä minttiin. Eikä, että siinä katsellaan mihin tää kehkeytyy, piellään vähän sadetta. Se taisi suuri osa sateesta tulla nyt, niin lähdetään huiputtaa tuo vuoriaine ja kahtelee maisemia. Tässä koko päivää aikaa sadetta vielä, vaikka oikeasti onkin. Mutta sinne niin pitäisi lähteä kipuumaan. On tonne vaan melko kipuaminen. Onneksi ei nyt hirveen pitkä matka. Pikkusen rupeaa jo näkyy kunnon maisemakin. Ja pikkusen rupeaa soijaakin pukkaa. Vielä tämmönen hiostava keli päälle. Tai kun parikymmentä astetta ja ei tuule yhtään, niin huhhuh. Tossa pelekäsi, että rupeeko sataan kun tänne tuu, mutta ja mä nyt on kastunut jo enemmän kuin joku pikku sade kastelis. Joo, joku petolintu tulla huutaa ja tämmönen aika iso sulkakin löytyy. En tiedä, näin jonkun ison tuota haukan kantamassa jotain kunnon saalista, mutta ei kerennyt kameraa kaivaa. Se oli tuolla leirissä aikaisemmin. Olisikohan vaikka piekana. Pikkusen jo huimaa tässä näin. Ei vihti kovin lähemmäs mennä tuota reunaa. Aivan hyvät maisemat. Joo, piekana se oli, joka lenteli tuolla noin
Ei oikein mitään hyviä kuvia tullut, mutta harvemmin sitä nyt pääsee oikein ylhäältä päin kuvailemaan haukkoja. Siellä se tuolla alhaalla lenteli. Pikkusen isompaakin sulukaa löytyy. Joo, lähdetään vähän kahtoo jyrkennettä tonne päin. Sieltä voisi olla vähän paremmat näkymät. Tässä vähän nuo puut haittaa, ettei oikein aukee kunnolla, mutta huikeethan nämäkin on. Täältä on mukava kahtoo, kun kerran tehnyt tuota 8 päivän melontareissun, niin lähtenyt jostain tuolta ja kierrellyt tuolla ja tuossa saaressakin tullut oltua yötä ja sitten jatkanut tonne päin, niin mukavaa nähdä vähän perspektiiviä. No eipä täältä sen parempia näkymiä, kun puita eessä, niin ei oikein saa semmoista laajaa kuvaa. Mutta kivaa keloa. Joo, siinä olisi kumia kallo. Ja vähän muitakin luita. Hieno kuulosta, siellä piekanat pitää mökää. Varmaan poikasia siellä. Tonne mä näin aikaisemmin, kun emo vei tuota jotain saalista. Joo, eli tätä mahlatin nuoraa lähdetään melomaan. Siellä on yksi vaappu pyynnissä. Kauhea mökä. Siellä lentää. Ja lähdetään pois häirihtymästä. Siinä yksi lentää. Joo, siellä päällä sitä äsken oltiin. Nyt ollaan täällä. Sinne päin matka käy. Joo, ihan lepposta homma. Tämmönen ihan pieni vastatuuli, se nyt ei oikein haittaa. Ainut vaan, ettei parane jää ihmettelemään. Paikalleen, kun tuo vaappu vedossa. Komiat kallio rannat on kyllä. Siinä näkyy hyvin tuo veden pinnan vaihtelu. Joo, löytyi tämmönen kiva saari tästä näin, niin jäähän tähän eväspaussille. Sitä ei ole kunnon ruokaa vielä tänään syönyt. Melekosta rymyämistä oli kyllä sinne vuoriaisen päälle. Jaa, täällä on oikein jollakin privaattileiripaikat. Semmonen. Joo, eikö siinä pikaiset retkimuonat naamaa ja jatketaan matkaa sitten. Semmonen herkullinen tomaattipasta
herneproteiinille. Maisema kohilla. Joo, kylläpä tyynen keliin pisti. Kelepaa melo. Sen verran kahteli sääennustuksia, että tänään tuleekin vähän pitempi siirtymä kuin oli tarkoitus, kun se huomenna tuulee tuolta päin, niin jopa 9 metriä sekunnissa, niin se ei oikein ole tällä kanootilla kivaa meloa sitten, niin mennäänkin sen ohi, sen isomman selän ohi ja siihen laitamille sitten suojaan. Katsoin, että se sama tuuli jatkuu sitten pari päivää, niin en ole sitten yli huomennakaan oikein päässyt hyvin välttämättä liikkumaan. Niin sitten on tuulet sopivat siihen kohtaan. Huhhuh, semmonen pikku ylläri tuli. 50 senttinen taime. Ehkä vähän päällekin. Mahtava. No niin, semmonen pötkylä. Virallinen tulos on 51 senttimetriä. Eli kirkkaasti mitallinen. Täällähän saa ottaa vaan 50 senttisiä sitä isompia taimenia ruuaksi. Että saa olla tosi tyytyväinen tähän kyllä. Semmosta. Se olisi kuule kalasoppaa ja varmaan paistettua taimenta tänään luvassa sitten. Joo, yleensä en kesken melona ota kyllä ryyppyä, mutta tää tilanne kyllä vaatii kaatoryypyt. Tuli sen verran komia kaato, että pienet sille. Oi että. Kylläpä lämmittää mieltä mukavasti tommonen saalis. Noita ei ihan aina täältä kyllä tuu ja varsinkin kun yhtä vaappua tuossa veteli, niin tyytyväinen saa olla. No, perataan kalaa ja pikku paussi tässä näin ja sitten jatketaan matkaa. Se kohde siitä oikeastaan tuolla noin. Vähän näkyy tuonne noin. Parisen kilsaa varmaan enää. Niin. Joo, päätinkin tulla tänne Ukonjärven puolelle. Se oli niin kovaa tuulta luvannut huomiseksi. Että. Ja sitten kyllä sataakin huomenna varmaan koko päivä. Että saa nähdä, tuleeko yhden vai kahden yön leiri tuosta seuraavasta. Tämmönen mukava pikku kanaali tässä näin. Selvästi virtaus tänne päin tuolta Ukonjärveltä Inarijärvelle päin. Ei tänne kovin isolla veneellä tohtis tulla varmaan. Joo, meinas vähän haasteet olla löytää rantautumispaikkaa tosta, mihin aluksi meinasin, kun oli niin samperin kivikkoista. Että ei puhettakaan, että olisi rantaan päässyt, kun ei kumpparissakaan riittänyt varsin. Mutta tämmönen. Tästä Ukonjärven ihan suulta. Tässä on ennenkin pietty leiriä, komia paikka. Joku kalaakin siellä molahti. Eipä nyt ole innostanut sen jälkeen kalastaa, kun sai tuon kunnon vonkaleen, kun eipä sitä nyt tähän hätää kyllä yhtään enempää kalaa tarvikkaan. Huhhuh, oli kyllä tosi raskas päivä. Mutta nyt ihan ensimmäisenä en tee muuta kuin avaan kuule olueen ja juon sen kuule rauhassa pois ja sitten laita
perunat kiehuu ja käyn uimassa. Sitten tehdään kalasoppaa. Ai että, aivan mahtava ilta taas kerran. No, huomenna sitten vaihtuukin, tuulista ja sateista. Tässä kun istuin ja mietin, että kyllä on niin huono istua tuo tukki, niin sitten muistinkin, minkä mä oon tuonut tänne mukana. Retkituoli. Tää on kyllä aivan huippu. Semmonen. Hoho. Tähän saa kyllä niin persoasennon. Muutama peruna ja sitten koskenlaskijakönttö ollut. Tehdään niistä kuule kalakeitto. Eiköhän tää vielä ihan hyvää oo. Eilen illalla hain kaupasta. Haisee ainakin ihan normaalille. Kyllä. Eli pistetään potut kiehuun ja käydään siinä välissä uimassa, vaikka tuntuu vähän rikokselta mennä kyllä niin kuin aivan rasvatyyneen veteen, mutta eiköhän se siitä. No niin, potut kiehuu, niin fileroja taime sillä aikaa. Ja kahtokaa nyt tätä, heitä on aivan käsittämätöntä. Muistellaan tätä huomenna sitten, kun tuulee se 11 metriä sekunnissa. Ja vettä sataa varmaan koko päivän. Tämä ilta nyt fiilistellään kyllä ihan täysiä tappiin asti. Mukavasti kolojäykkyyskin tullut tähän. Oo, hyvä väristä. No joo, nyt siellä on kalapalat ja laitoin koko koskenlaskijan tähän näin. Ei sitä arvoa enää säilyttää, kun niin lämpimät kelit. Kyllä on liemi kohilla. Ei tuohon muuta tarvinnut kuin koko koskenlaskijakönti. Niin ihan hyvä maku siitä tulee, mutta nyt annetaan sopaa vähän jäähtyä sinne ja lähdetään uimaan. Joo, vähän kuumaa vielä, mutta excellent. Joku tämmönen ihme apinapönttö tuli ostettua. Mä en oo niin viiniystävä, mutta jos juon, niin pitää olla sitten makeeta, niin tää on joku Fresh and Medium Sweet White Wine. Three Monkeys. Tää kahtoo, paljonko tässä oli prosenttia. Ja ei tässä ole kuin 8. Niin tohtii hyvin ottaa kunnon mukillisen. Joo. Oikein hyvä.
Suosittelen. Joo, kalasoppa oli muuten hyvää, mutta olisi pitänyt hetken antaa suolaan tuo, mutta kun ei muistanut, kun oli niin kiire pistää soppaa, mutta kyllä se alas menee. Joo, piti nöyrtyä ja laittaa oikein soppa kippoon, niin tästä se vähän mukavempi syö. No niin, nyt sai viimein viriteltyä leirinkin pystyyn. Kelepaa sitten mennä pötköttelemään. Tarppi vielä. Niin. On kyllä mahdottoman hyvä. Voin suositella. No niin, tässä vielä omat kaakaosekoitukset naamaan. Niin. Sitten untemaille. Ei kai, että siinä on muuta kuin hyviä öitä. Huomenta tai päivää. Se kello jo 12 ainakin. Vähän yli. Tullut aika huolella nukuttua. Pihalla tuulee ja välillä sateilee. Luvannut sadetta koko päiväksi. Enempi tai vähempi. Se voi tulla aika laiska päivä tänään sitten. Kyllä mä vähän ajattelin, että kahtoo, kun tuuli vähän hellittää ja sade. Ettei sataisi niin paljon, niin olisi pienen siirtymän tehdä, mutta se on parhaimmillaan jotain 12 metrisekunnissa puuskia luvannut, niin ei tulla kumikanootilla paljon vielä, mutta osuu leiripaikka silleen nappi, että tää on suojan puolella ja tästä kun lähtee, niin pääsee suurin piirtein suojassa ajeille. Se pitää ruveta vähän tarppia virittelemään, kireemmin vähän löystynyt tuossa. Tai joku laittanut löysälle. Mysliä ja sitten maitojauhetta.
Joo, nyt on hyvä vielä huoltotaukoa tässä näin. Akkuja latailla miehestä ja kameravehkeistä. Sääennusteita kahtelin, niin kyllä se tuossa iltaa kohti pitäisi tyyntyä, mutta varmaan sataa vettä, mutta katsotaan. Voi olla, että sitten illalla lähden vaihtaa leiripaikkaa. Kuukkelit vetänyt taimenenjämät, mitä on jäänyt jäljelle. Kaksi niitä tässä pörrää. No niin, nyt on ollut kunnon lepopäivä. Kello on jo päälle 7 ja ei tässä ole oikein mitään tehty muuta kuin tarpialla möllötelty. Nyt rupeaa tuuli vähän tyyntyä ja näyttää ennusteet, että sateekin tuota vähenee. Tehdään sapuskat tässä näin ja odotetaan, että tuo sade nyt tuosta loppuu. Niin lähetään menee. Ja vaikkei loppuskaan, niin lähetään, että sen verran rupeaa jo tuuli antaa myötä. No niin, veneet taas lastattu ja lähetään jatkaan tonne kohti sumuisia vuoria. Semmonen parin kilsa siirtymä olisi aikeissa. Katsotaan mihin päätyy. Mutta joo, tässä ainakin sen verran suojaa, niin kierrellään noita suojan puolen rantoja. Niin ei tuu mitään tuulenkaan sitten ongelmia. Tuolla isolla selällä varmaan tuulee vieläkin semmoinen 11 metriä sekunnissa puuskissa pahimmillaan, mutta täällä onneksi ei. No niinku melko kivikkoisia rantoja, tonne pitäisi niinku, tai jos pitäisi tuonne rantautua, saatika sitten telttapaikkaa kahtoa. Tuohon alun perin meinasin mennä, mutta siinä on ankara kiviröykki. No ei se auto, jatketaan ehtimistä. Johonkin. Tuohon noin sitten. Eiköhän sieltä joku paikka löydy. Eiköhän me siihen saa leirikasa. No on tämmönen mukava suojainen perukkakin tässä näin. Ei tuulesta tietoakaan. No joo, ruvetaanpa taas leirin kasaukseen. Melekosta kiviröykkiä on, mutta kyllähän tähän nyt riipparin paikan löytää. Koittaa vaan kahtoa, ettei oo mitään, missä olisi vähiten kiviä, ettei jos riippari sattuisi menee rikki, niin ei se leikä mene paskaksi. Tää on kyllä komien näköistä. Siistejä puita. Tähän löytyi leiripaikka. No niin, nyt on leiri kasassa siellä. Riipparit ja underkiltikki laitoin. Joo, nyt laitoin tarpi näistä näin kiinni, mitä en yleensä harrasta. Kun sateella, niin jos se menee tuota alta, niin se täältä narua pitkin valuu tonne tarpin sisälle, jos tarppi on niinku sen narun päällä. Mutta tässähän nyt kyllä se valuu
valuu näistäkin. Mutta tuommoista noin. Joo, ruvetaan nyt fiilistelemään viimeistä iltaa tälle melontareissulle. Vähän tämmöistä sateenuhkaa on, mutta toistaiseksi aivan kuivaa. Jutut on ainakin kuivia. No niin, semmonen herkku ollut tässä vielä. Joo, vähän jännä päivä ollut, semmonen aika joutava, mutta nyt se vähän niinku alako uudestaan, kun sai vaihdettua leiripaikkaansa. Aina vähän tommosta, kun joutuu jumittaa sadetta pielen, niin vähän joutava. Ja huomenna tästä onkin sitten matka tohon nelostielle. Siitä tulee kaveri hakemaan ja yksi mökkiyö välissä ja sitten pitäisi lähteä vaeltaan tuonne Lemmenjoelle. Pienet sille. Mutta joo, täytyy tästä tuolista nyt antaa vähän palautetta. Tää on kyllä muuten aivan loistava, mutta yhtään jos on pehmeämpää maata, niin tää uppoo. Ja varsinkin jos on osa kovaa ja osa pehmeitä, niin nyt tää niinku meinaa kenottaa taaksepäin, kun yksi jalka uppoo tuonne. No, eiköhän se siitä. Lidlin pussimuusit nyt ekaa kertaa testissä sai vinkin, että se olisi kuulemma oikein hyvä. Sitten on John Westin näitä pehmeä pussisia tonnikaloja ja sitten jotain tämmösiä, en olekaan sen ennen testannut, mutta aurinkokuivattuja tomaatteja, mutta pehmeiltä nämä vaikuttaa jo valmiiksi, että ei ole mitään ihan kuivattuja. Ja sitten kotona tehnyt tämmösiä valmiita pussukoita, missä on niinku kaakaovärkit seassa. Että tässä on niinku raaka kaakaota ja sitten tummaa sokeria ja maitojauhetta ja pikkusen jopa heraa, että jos näitä välipalaksi vetäisi. Ja sitten vaniljasokeriakin vielä. Olikohan muuta? Joo, olihan siinä jo. Niin sen sekoittaa sitten isoon kupilliseen vettä, niin on mehevät kaakaot. Ihan ok sörsselit. Unohdin tältä reissulta kyllä pari tärkeää asiaa. Voi on yksi, että sitä tänne olisi heittänyt, niin olisi varmaan paljon mehevämpää. Ja sitten maitojauhetta, sen pakkasin tonne seuraavan reissun tavaroihin. Niin se olisi varmasti tuonut ihan hyvää lisää tähän, mutta oikein hyvää näinkin. Ja vähän laitoin tosiaan pippuria ja grillimaustetta, niin se oli viimeinen silaus. Joo, huomenta. Täällä heräilty nyt oikein makoste unien jälkeen. Yöllä se tuossa vähän sateeli. Nyt on ihan ok. Vähän utuusta näyttää olevan vielä järvellä, mutta ei pitäisi sataa. Joo, nyt kun vaan malttais nousta täältä mukavasta riippumatosta, niin aamupalaa ja leirin purkua ja meloomaa.
Joo, on kyllä jotenkin uskomattoman rauhallinen, seesteinen fiilis täällä näin. Ja vaikka tossakin Nyppylän takana niin menee nelostie, niin ei tähän nyt ainakaan ääniä ole kuullut pahemmin. En ole yhtään ihmistä nähnyt koko Ukonjärvellä, kun on tässä pari päivää nyt ollut. Muita ihmisen merkkejä on ollut kuin noita merimerkkejä ja yhdet verkot näin tossa noin, mutta hienoja erämaatunnelmaa pääsee tässä vaikka näinkin lähellä tietä olla. Jaa, yllätys, yllätys, sehän rupesi vettä sataa. Eipäs siinä tehdä aamiaiset täällä tarpisuojissa. No joo, se alkaa laiva olemaan lastattu viimeistä kertaa tälle reissua. Lähemme loon tohon tielle päin. Niin ei siinä sen ihmeempiä, että kiittelen seurasta ja mä lähden tuota viettää välipäivää johonkin tonne mökkiin ja huomenna sitten Lemmenjoelle vaeltaa. Ei muuta kuin morjens! Tossa se huomas kun sateeli ja mä se oikeastaan on tiennytkin. Eilenkin piti laittaa niin voi bla bla bla. Oi. Huhhuh. Se oli lähellä, ettei kamera kaatunut.